Hyvät on fiilikset, että tuota, täällä nyt on melkein kohta pari kautta vierähtänyt ja sitten ajattelin, että miksei jatkoa, että kun sitä tarjottiin ja kehitystä on kumminkin tapahtunut ja ei siinä hirveän kauan tarvinnut miettiä, että tuota, helppo oli tuota, päästä yhteisymmärrykseen kaikissa tota, sopimukseen liittyvissä portaissa. Olen iloinen siitä, että saa täällä futista jatkaa ja pari vuotta sitten vielä täällä Tampereella mennä. No loppukauteen niin ei muuta kuin vähän vielä lisää bensaa tuota tankkiin, että ihan mukavasti mennyt tähänkin asti, mutta se vielä kaipaa se semmoisen pienen raapasu jotakin siihen, että vähän saatais tapeltua enemmän noita pisteitä, että just tommosia vieraspelejä, niin sieltä vaan pitäis kaivaa niitä tota voittoja, että jos halutaan siellä kolmen kädessä olla, niin ei muuta kuin vaan lisää pyristelyä, niin kyllä se sieltä tulee se top 3. Kiitoksia.